Qué bajo mental. Yksi aikakausi on tullut taas päätökseen ja ritari jatkaa matkaansa kohti uusia seikkailuja. Tavoitteena on nyt löytää uusi paikka asua edelleen Arambolista. Kaikki kamut lähti kohti Palilemia, joten meikä jäi yksin tämmösen yhden mestarin kanssa. Mestari Andrew on Jobaba. Eli mestari täälläpä, miten niitä sanotaan. Niin kaveri puhuu paljon asioita, miten elämä menee ja näin vastaan. We'll see. And look at this. Kyllä. Minun uusi huoneeni on täysin pinkki. En tiedä minkä takia ne antoi meille pinkin huoneen, mutta kai siinä on jotakin perää sitten. Että tuo äijä ajatteli, että minä olen nyt homppeli tai joku. Eka siinä. Sammakko, mikä sinä olet pieni sammakko? Tuhatko sinä ulos? Ja sinne meni. Goa tekee ihmeitä. Sitä on meikäläistäkin tullut taiteilija täällä näin. Mäkäpä näyttää nyt teille kaikki teokset, mitä meikä on tehnyt tässä. Vittu ku tuulee. Tää on paras. Caramba! Minun nimeni on Pablo. Grrrr! Kattokaa meikäläisen rusketusrajoja. Ihan ruskeat jalat. Ja sitten on vähän. Pablo, prima espanjala. Dove? Joo. Meikäläinen on viimeistä päivää nyt Arambolissa, vähän ilta villi iski tässä ja ajattelin lähteä syömään. Semmonen suunnitelma ei oo muuta, mutta ajattelin syödä erittäin hienosti ja hyvin ja isosti. Kiitos. Sammakot ne lystikkäitä on. Pienet sammakot. Pip. Hyppikää vapauteen täältä. Minä avaan teille ovet. Tulkaa rakkaat. Hei, ovi on auki. Kaveri. No, ei ne taho tätä ritaarin huomaa. Ritaarin luota lähtee mihinkään, kun niillä on niin mukavaa täällä minun kanssa. Joo.